Tervehdys hyvät ihmiset. Ihan vähän aikaa vanha karvanaama ei ole mitään nauhoitellutkaan, mutta kun joskus tulee vastaan semmoista, joka niin antaa semmoisen kunnon kipinän ja kimmokkeen siihen, että nyt on pakko sanoa jotain ja pakko toimia jotenkin. Joten tässä sitä ollaan. Eli joku aikaa sitten törmäsin semmoiseen uutisartikkeliin suomalaisista juorupodcasteista ja varsinkin yhteen semmoiseen, siinä haasteltiin kahta eri henkilöä. Heidän mitä oikein kuuluisaa suomalaista tunnettua juorupodcastia. Ja yksi mikä minulle osui siinä silmään oli se, että he kertoivat, että he käsittävät ainoastaan ulkomaalaisia julkkiksia ja heihin koskevia juoruja. Ja syy on se, että suomalaisia ei käsitellä, koska he ovat tavallisia kansalaisia. Joo, mä olin vähän aikaa ihan perkeleen alentavaa loppujen lopuksi. Sanovat, että syy on se, että joskus he olivat käsitelleet jotain suomalaista julkkista ja meno oli kuulemma mennyt vähän hieman härskiksi ja oli tullut vähän palautetta. Mä en ihan tarkalleen kyllä osta tota selitystä, että toi on se syy. Mulla on tähän oikeastaan oma vaihtoehtoinen totuus, kuten aina. Haluatteko kuulla sen? Totta kai te haluatte, koska mähän teen tätä podcastia. Mun näkemyksen mukaan. Tämä on aina hyvä tapa aloittaa kaikki. Mutta siis, mun näkemyksen mukaan he eivät käsittele suomalaisia julkiksia sen takia, koska ensinnäkin Suomi on ihan perkeleen pieni maa. Loppujen lopuksi, jos sä olet täällä suomalainen julkis, todennäköisesti tunnet kaikki muutkin suomalaiset julkikset jollain tavalla. Jokaiselle vähän olette törmännyt jossain tai tuutte törmäämään johonkin. Tai hyvin suuri todennäköisyys on siihen, että törmäätte jossain vaiheessa tuolla kun liikutte. Pääasiassa voin sanoa, että pääkaupunkiseudulla. Ja mä vähän veikkaan, että nämä kaksi tyyppiä tavallaan vähän pitää oman pesän puhtana siinä, että ei lähdetä puhumaan kenestäkään, joka voisi joskus vähän suuttua ja sitten suuttuminen saattaisi ehkä vähän vaikeuttaa heidän liiketoimintaansa, joka tällä hetkellä on se juorupodcasti, mikä on siinä se ihan hatunnoston arvoinen suoritus. Olette saaneet juorupodcastista itsellenne tulot. Elämä on nykyään melko ihmeellistä, mutta en ihan ostanut tätä heidän selitystään. Varsinkin sen, että sanottiin, että koska oli tullut vähän semmoista palautetta, että eivät oikein tykätty, että miten se juttu oli siellä podcastilla lentänyt, kun käsiteltiin suomalaisia julkiksia, niin samalla tavallahan ne jutut voi mennä myös niistä ulkomaalaisista julkiksista. Se meno vähän härskimän puoliseksi. Mutta tässä ainoa ero on se, että kun sä voit täällä puhuttaa Suomessa ihan mitä tahansa, todennäköisesti tämä suomenkielinen podcast ei mene kääntymään englannin kielelle ja varsinkaan kenenkään julkiksen korvaa. Että ei muuten, siellä puhuttiin vähän paskaa teistä. Eikä aika turvassa olla. Eikä siinä mitään. Jokainen toimii tavallaan. Mutta minä, jolta puuttuu minkäänlainen itsesuojeluvaisto, mä en aio lähteä toteuttaa tätä hommaa. Joten mä teen semmoisen, mä en käsittele ollenkaan ulkomaalaisia julkiksia, vaan mä aion käsitellä ihan puhtaasti vain ainoastaan suomalaisia julkiksia. Ja yksi juttu on se, että mä en lähde niinkään käsittelemään juoruja, koska jos mä nyt oikein käsitin, mä en ole kuunnellut tätä heidän podcastiaan, niissä ei käsitellä niinkään juoruja, vaan tämmöisiä pieniä lehtiartikkeleja, vähän paikallisia Seiskaa-lukista tai TMC, jotain tämmöisiä juttuja. Jos joku käsittelisi ihan oikeasti niitä juoruja, mitä liikkuu tuolla, niin se podcast vedettäisiin aika nopeasti markkinoilta. Joten minä vastaan tähän huutoon, jota suomalaiset huutavat. Missä on suomalaisista julkiksista, tötöilystä ja perseilystä aiheensa ammentava podcast, niin tässä se tulee. Mä sanon tässä kohtaa, mä rajaan tätä aika paljon. Mä otan aina yhden aiheen kerran ainakin tässä vaiheessa. Mä aion ottaa yhden ihmisen jonkun tietyn jutun. Ja jos mä oon bongannut jonkun jutun jostain ja se herättää musta jonkunnäköisiä tunteita, niin mä otan sen käsittelyyn. Tietenkään tästä ei tule mitään sometuomioistuinta tai mitään muutakaan tämmöistä, että ei lähdetä ei lähdetä aivan täysin mauttomuuksiin. Mutta jos sanotaan näitä, joku on viitannut jotain, joku on tehnyt jotain, joku on sanonut jotain, josta kuuluu vähän tai josta pitäisi vähän kommentoida, niin voitte olla varma, että vanha karvanaama, teidän luottohenkilönne Joni Suikeli ottaa tämän käsittelyyn ja aikoo ruotia sitä parhaansa mukaan. Joten ei mitään pidemmittä puheitta, mennään eteenpäin ja otetaan käsittelyyn meidän ensimmäinen suomalainen julkiksemme.